Moi, tässä on Eve. Meillä on tänään Helsingissä ja meillä on haastateltavana David Munk Nielsen, joka nähdään Turun musiikkijuhlilla 21.8. Siikyn salissa. Mitä Turku merkitsee sulle? No, Turku on mun mielestä tosi hieno kaupunki. Me on ollut siellä monta kertaa. Me on soittanut festivaalilla monta kertaa muiden soittajien kanssa ja mä odotan innolla tulla soittamaan soul-resitaalia. Entä mikä on sun parhain muisto Turusta? Ehkä Turun katedraali. Se on mun mielestä tosi vaikuttavaa kirkko ja tosi kaunis. Ja mä muistan, kun me soitettiin siellä, että ääni on a lot of echo. Sä oot soittanut pianoa jo pitkään. Mistä kaikki aikoinaan alkoi ja miten päädyit tänne Suomeen? No, mä muistan, kun mä olin 18 vuotta vanha. Siis mä haluan mennä ulkomaille. Ja mä muistan, että mä kuulin, että Sibelius-akatemia on tosi hyvä paikka opiskella. Ja mun opettaja, mulla oli pari tuntia hänen kanssaan. Ja sitten mä tykkäsin tosi paljon. Ja sitten mä päätin, että voi olla hyvä idea tulla tänne. Me nähdään sut tosiaan myös tänä vuonna Turun musiikkijuhlilla 21. päivä elokuuta Siikyn salissa. Mitä yleisö voi odottaa tältä konsertilta? Mä toivon, että yleisö voi nauttia konsertista tosi paljon. Siis mä soitan romanttisia klassikoita. Siis ehkä yleisö voi recognize, mikä se on, tunnistaa biisejä. Ja mä soitan Sibelius, pari Sibeliuksen kappaletta ja Chopinin toinen pianosonaatti, sen nimi on myös Surumarssi-sonaatti, tosi kuuluisa, hitas osa, tosi kaunis. Ja sitten Ravelin teos Pavan, sitten yksi Listin parafraasi ja Sibeliuksen Finlandia konsertin lopussa. Wow.